tärvätään. Ja edellinen ja nykyinen hallitus on asettanut meidät vakavaan vaaraan. Se on niin vakava. Ja tämä jatkuu. Tulee muut luottoluokituslaitokset perässä ennen monta viikkoa. Pitääkö hyvinvointimme tuhota EU:ta takaamalla ja maksamalla muiden maiden velkoja? Sanon, ei pidä. En suostu siihen. Haastan sen politiikan ja sille mä pyydän sinun tukeasi. Jos ei ole äänitukea ja kannatusta, en pysty sitä tekemään. Mutta kun se on, pystyn sen tekemään, osaan nämä asiat, tiedän nämä asiat ja pystyn pistämään Niinistön toisella kierroksella Niinuille, että vinkkuu. Eli hyvät ystävät, arvoisat radiokin kuuntelijat, eli pitääkö Suomen ja suomalaisten maksaa etelä-eurooppalaisten verot? Vastaukseni on, ei pidä. Yhteistyölle kyllä, kaupalle kyllä, vapaakaupalle näille asioille, mutta ei hoideta niitä asioita niin, että menee oman edellytykset. Tämä sali on mulle tuttu ja kahdella tapaa rakas. Olen saavuttanut täällä ison voiton silloin, kun viimeksi täällä oltiin. Silloin tavallaan tiesin, että jytky tulee. Väki oli takana. Sali oli hyvin kansoitettu, niin kuin on nytkin. Viime puoluekokous täällä oli ihan muutama vuosi sitten. Mutta vuonna 1999 tässä salissa kaikki oli toista. Olin tullut Turpiin, olin ollut puheenjohtaja 2 vuotta. En päässyt eduskuntaan, jäin 600 ääntä vaille. Ja Raimo Vistbackan yksinäinen korpivaellus siellä jatkoi. Perussuomalainen kenttä ja kannattajakunta antoi minulle toisen mahdollisuuden epäonnistuneelle miehelle. Se on muuten tärkeää muistaa, että epäonnistuminen pysyy se sisu. Perussuomalainen puolue on perustettu 1995, on ollut sen puheenjohtaja Raimon jälkeen vuodesta 1997. Ja kyllä oli alku hankalaa. Ei meinannut millään nousta. Mutta lopulta kun se nousi kentän työllä, yhteistyöllä. Ja minun johdolla Raimo johti eduskuntaryhmää, minä johdin puoluetta. Ei muuten löydy Suomen historiasta eikä Euroopasta sotien jälkeen sellaista asiaa, että prosentin puolueesta on noustu 20% puolueeksi. Niin kyllä tässä nyt jotain osataan tehdä. Millainen on hyvä johtaja? Onko se puoluejohtaja, Suomen tasavallan presidentti tai johtaa mitä tahansa? Otan poliittisen johtajan. Siinä pitää ensinkin olla uskollinen. Olla uskollinen sille, mitä ollaan tekemässä. Kannattajille, kenttäväelle. Me olemme pienestä aloittaneet. Mutta ajatelkaa niin, Bill Gateskin aloitti. Nythän on Microsoft monimiljonääri. Hän aloitti omasta autotallista. Ei kukaan ole perustanut mitään isona, vaan on perustanut sen pienenä, kasvattanut sen, varjellut sen, tehnyt sen. Mitä politiikassa, poliittiselta johtajalta, Suomen johtajat vaaditaan? Että saa muut mukaan, että saa muut innostumaan, että saa ihmiset tekemään töitä, esittämään mielipiteitä. Ja miettimään vaihtoehtoja, tekemään yhdessä. Sen takia mä oon niin kiitollinen teitä täällä niin paljon. Koska te voisitte olla missä tahansa muualla. Saunomassa, katsomassa telskuu, olla lenkillä ja muuta. Mutta silloin kun tehdään ihmisten asioita ja päätetään niistä ja sitoututaan, niin ollaan uskollisia. Sitten toinen pitää olla sitoutunut ja sitkeä. Ei saa masentua, ei saa antaa periksi. Välistä tulee nenää, välistä ei tule.
Kun katsotte minua, niin nenäkin on tullut ja on tullut. Mutta en anna periksi, jos katson, että asia on oikea. Ja se on ollut. Sitten kolmas asia, joka nykyään on entistä tärkeämpää, jossa on kärsivällisyyttä kyllä koeteltu. Se on kyky kestää henkistä epämukavuutta. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että kun olet ehdolla johonkin, tässä tapauksessa Suomen tasavallan presidentiksi, joka on Suomen korkein ja hienoin virka, niin sinua haukutaan ja arvostellaan ja räävistellään joka päivä, joka paikassa. Joka toinen päivä olen ollut lööpissä, jos en minä ole ollut, niin mun avustaja on ollut tai vaalipäällikkö on ollut. Se vaatii kanttia ja sitä kanttia on oltava, koska silloin kun käydään päälle, täytyy kestää, koska myös tulee kovat ajat, niin johtaja täytyy silloinkin kestää. Nainen ja mies ovat yhtä kestäviä. Kysymys on vaan siitä, että mihinkä tehtävään milloinkin ollaan tarjolla. Tästä